Moi! Terveisiä Kampistuudikolta. Tehdään alkeet 1 ja 2 luokkien keskioppiasarjaa. Lähdään patmaan taandy, avaat kädet sivulle, tulee taandy eteen, suljet, toinen, suljet, neljän tahti sivulle, suljet, toinen, suljet, taakse, suljet, kaksi kertaa ja sivulta vömyttiestä, rätireet ja alas pieni. Toistetaan toisella jalalla, uudestaan alusta ja molemmat puolet ja sitten lopetetaan. Eli ensimmäisestä asennosta lähdetään. Kolmannesta tai viidennestä asennosta. Ja lähdetään taandy eteen, purlepie, kanta alas, ojennus sulkee ja toinen kerta tavallinen taandy. Sivulle, purlepie, ojenna, sulkee ja toinen kerta sulkee. Vielä taakse, purlepie, ojennus sulkee, taandy, lie taakse ja purlepie tai retiree alas piehen ja lähdetään toinen. Voit tehdä sarjan joko kolmannesta asennosta tai ensimmäisestä, kumpi vaan. Me ollaan tehty molemmat puolet, jatketaan rölöveet ylös, pysyy ja lie. Toisen kerran suoristat polvet ja rölövee. Ja vielä kolmas kerta rölövee alas liehen, avaa kädet ja lähdetään toisella jalalla alusta. Eli laita ristijalka eteen. Sivulle 2, 3, 4, taantyn kautta sulkee, sulje eteen ja astu askel eteenpäin, viides pysyy ja lie, kääntää toiselle. Kädet ensimmäinen asento, avoin arabeski, kädet vaihtaa, suljetut
kädet, voit vähän viivattaa jalkaa. Ja sulkee. Developee sivulle. Sulje eteen. Ja astu viides eteenpäin. Lopussa kädet kolmanteen.